Kurkkova poiju. Sinne mennään. Nyt on rentoa. Rauhallista. Until me go home and tell my mom, and she come chasing you with the ripping stick, and the wind she hit. Kävit kaupassa sitten? Joo. Montako viikkoa ollaan noilla eväillä? Varmaan 16. Tässä on jonkun lantti. Mä voin ottaa. Kiitoksia. Siellä näkyy satama. Aha, siellä ammuttaa jo meidän lähdön kunniaksi. Hei Vaasa. Nyt alkoi Pako Vaasasta purjehdus. Muutama syy ainakin pakenemiseen hankittu. Vakuutusarvoa sitten niinku jos tää kannattaa periaatteessa yksi laiva upottaa. Ai joo, pian. Purjevene meidän on vähän aina purjealus se nesteen tankkeri. No niin. Siitä aikaa jos oli mun kanssa sovioikeudessa asti ja se tuomettiin sen purjeveneen kipparisiin. Aurinko. Oi, nyt tuli. Kurkkova poiju. Felisääriin tultiin. Todella hienon näköinen paikka. Alkaa olemaan täynnä ja päästiin heti solmuun. Täydellinen kelikin tuli. Ai että.
Why can't you let me go? Mikä toi on tää? Missä se liukan? Oliko se liukan? Joo. Missä toi on se? Taitaa päästä uimaan, joo. Loistavaa. Kippis. Kippis. Sitten aurinko niin kun lähti idästä nousemaan. Joo. Kyllä se on muutenkin aina kun on yön yli ajanut ja sitten tulee se auringon nousu. Niin... Joo, ja sitten se lämpö iskee myöhemmin, niin se oli aivan mahtavaa. Ai vitsi, tää on hieno. Hieno tanssilava. Oho. Vauhtipottu. Vai? Kana näyttää niin komealta, että se pitää kuvata. Lähteeköhän nälkä? Onko teillä sama kanssa kotona kuin Tape Valkosella ja Tiina Ylhäällä? Et Tape sanoi, että hän on luvannut Tiina Ylhäällä, että hän ei alle 100 kilosta miestä koskaan saa. Ja sen takia Tape ei yöllä syömään ruokaa. Huomenta. Tää oli tosi kiva saari. Operaatio Septi. Maata näkyvissä. Pikku tirsat täällä keulassa. Olipa ihana. Jee, saatiin sen verran tuulta, että voi purjeen nostaa pitkästä aikaa. Siitä vaan myötäpäivää 3 kierrosta ensin. Hurja vauhti. 2.3 mennään. 2.9 tuuli. Hei, onko eka kerta purjeella? Ehkä. Ja Norjaa todella paljon. Onko hyvä? Tää on hyvä. Täydellinen.
tarina hyytyy, kun kamera käy. Ei vieläkään, vaan nyt. Kaskinen lähestyy ja purje alas. Kaskinen näyttää kivalta. Lossia löytyy. Ihan makelta näyttää. Cheers. Ei vaan melkein täydellinen rantautuminen, piti sanomaan. No rantautuminen kuitenkin. Mutta mä otan mun piikkiin sen, koska mä viime hetkellä huomasin se kumivene ja sanoinkin, että otetaan toiselta puolelta se. Sit sulla tuli vähän, köydet meni sotkuun. Me ostettiin siis vanhat 928 ja 924. Aika matalaa tuo perässä. Another orbit and I'm back on your grounds. Another hour till I'm on my feet. A narrative of what I feel this evening. A memory of when I had this beat. I'm ever moving and I make much distance. And often start to wonder where I am. I get the itch and then it seems I'm leaving. I look around and I am over it. Not the kind who likes to be rushed, and I keep getting caught up in another world of every way I could have done things better. There's very little I would change or could. The days go by and I'm still caught up dreaming, and everything is speeding up on cue. I worry thoughts that might not even happen. I do all this and I'm misunderstood. Weary mind and even weaker bones. I would like to rest, but this is overdue. I'll fall in place and take on limitations. All of this I'd like to just live through. And in the end, I hope for better answers than all the ones that I can think of now. Each every day I seem to ask a question. I try to listen and I don't know how. Onpa komea terä. Komeita jätkiä. Suosittelen pöydän päätypaikkaa. Täällä on ainakin. Aivan mahtavaa. Aina tulee vähän annoskateus kyllä. Kiitoksia. Onko vielä chiliöljyä tai chilikastiketta? Tuosta oven vierestä, tuostakin vasemmalta, niin siinä on sellainen. Loistavaa, kiitos. Tommonen se oli niin yli 4 pisseä puoliksi. Se 2 tuntia. Hyvät nousut. Paikallinen livettää siellä vieressä. Ja niin kovat myyntipuheet tossa tiskillä, niin sit sorruin. Ei täällä kyllä ole ihan takia ole. Ei sitä nyt kaikille ihan mitä vaan. Kippis, hyvä yötä.
sieltä